always, always on my mind. But take a tip from me. Sieltä tuli aika paljon erilaisia ja eritasoisia hakemuksia ja kävin läpi. Että kello oli, no esimerkiksi jos sä lähetet vaan ja kerrot itsestä, niin ei siitä oikein voi tietää, että miten sä osaat oikeasti laskea tai jos ei ole mitään tuloksia tai mitään. Että kyllä kaikilla melkein taisi olla niinku videomatsku ja kuvia kaikilta. Se, mistä tää lähti oikeastaan liikkeelle, on, että tuossa viime syksyllä alkutalvesta niin istuttiin alas lumilautaliiton kanssa ja samalla kun keskusteltiin, että mites me tehtäisiin yhteistyötä, niin me mietittiin, että mites me niin kuin oikeasti voitaisiin lähteä vielä niin kuin itse vahvistamaan meidän näkyvyyttä täällä näin ja oikeasti sitten antaa jotain kanssa lajille. Kaikki lumilautabrändit ja muut on tosi iso osa meidän myynnistä, joten se on meille tärkeää. Me odotetaan tässä näin sitä niin, että tämä on aika pitkäaikainen projekti. Ja sitten jos jossakin vaiheessa tulee semmoinen, että sieltä ottaa joku Nike-teihin yhteyttä ja alkaa tarjoamaan, että nyt olisi tämän 6.0 kanssa tehdä tämmöinen maailmanlaajuinen sopimus, niin ei tule olemaan siinä esteenä. Mielellään saatetaan siinä vaiheessa teitä eteenpäin ja otetaan itse kaikki pedit siihen.